Heissan. Moi. Mä oon vieraana Karola. Jee. Mun nimi on Aino. Ja me uudelleen luodaan suosittuja Instagram-kuvia. Joo. Jee. Aloitetaan. Tätä on tosi vaikea hahmottaa sitä. Jep. Mä en tiedä mitä mä saada. Jotenkin tälleen. Sen pää on vähän niinku tälleen, että se hiukset tyyli vähän lentää tuolla. Pistä hiuksia vähän tosta tältä puolelta. No vähän tiellä, niin pistä vähän niinku poispäin tuolta. Näin. No niin. Mikäs tää tärisee? Niin. Joo, ota se, nyt se kännykkä huuhuu, se menee paremmin. Joo, mä tiedän. Nyt tuli upea. Niin. Let's see. Tässä. No niin, itse asiassa tässä menettiin kyllä vasemmalle. Joo, laidasta. No niin. No niin, pystytkö tää? Joo, ota mä tiedän miten otatko mä täältä. No niin, pystyt. Ota nyt mä neutraalista. Joo, se oli sitten siinä. Toivottavasti tykkäsitte ja saa tykätä. Saa tykätä ja laittaa vaikka ehdotuksia vaikka Ainolle tuonne kommenttiboksiin ja muita kommentteja ja sellaista. Tilatkaa Ainon kanava. Hän tekee nyt hyviä videoita. Ja... Moikka! Moikka! Ui, hitsi oli hyvä. Hello! Hei!